Tässä on meidän Markku. Hän sai tehtäväkseen pestä meidän ikkunat. No, hän teki niin kuin aina. Otti puhelimen ja alkoi etsiä nuoria yrittäjiä Facebookista. Selaa ja selaa, mutta ei hän sieltä mitään löydy. Minähän sanoin, ettei se noin onnistu. Sitten Markku löysi Sprout Storen. Yhden paikan, mistä nuoret yrittäjät löytyvät helposti ja nopeasti. Ja kas, homma hoitui ilman säätöä. Nyt Markku tietää, mistä löytää nuoria yrittäjiä tulevaisuudessa. Tässä näemme yhden esimerkin siitä, miten Sprout Store yhdistää nuoret yrittäjät ja heidän asiakkaat. Eli toisin sanoen me ollaan luotu markkinapaikka, josta voit löytää paikallisia nuoria yrittäjiä. Meikäläinen on Matias, tämän firman toimitusjohtaja, ja mä hoidan meillä operatiivista puolta. Meikä on Oskar ja mä hoidan meidän yrityksen markkinointia. Ja mä oon Lukas ja mä hoidan meidän teknistä puolta, meidän verkkosivuja ja näin. Reilu 8 kuukauden aikana me ollaan saatu luotua toimiva markkinapaikka. Me ollaan laajennettu markkinapaikan yritykset ympäri Suomen 10 eri kaupunkiin. Meillä on ollut pari erilaista kampanjaa, jossa toisessa mukana on Viking Line. Sitten me ollaan markkinoinnin puolella tehty vaikuttajayhteistyötä, me ollaan tehty vierailuja esimerkiksi oppilaitoksiin sekä myyntitapahtumiin. Ja tätä kautta me ollaan saatu laajennettua meidän yhteisöä ja autettua nuoria yrittäjiä ympäri Suomen. Tulevaisuudessa meillä olisi tarkoituksena laajentaa Sprout osakeyhtiöksi ja tätä kautta lähteä solmimaan erilaisia kumppanuuksia tai vaikka lisenssimalleja eri yrittäjyysjärjestöjen tai vaikka kuntien kanssa. Meillä on myös tällainen sovellusprototyyppi kehitteillä, joka johtaa tähän, että tahtoisimme skaalata Sprout Storen kaikkien kuluttajien taskuun. Suurimmat kilpailijamme ovat isot markkinapaikat, kuten Tori ja Vinted. Mutta tämä eroamme mennä sillä, että meiltä löydät juuri nuorten yritysten tuotteet sekä palvelut, jotta nuorten yritysten tukeminen olisi helpompaa.